Terve! Nyt ollaan päästy tähän lietekontin kimppuun täällä. Tänään sain hitsattua nuo holkit näihin rautoihin kiinni, eli nyt siitä ei kovin hyvin näe. Täällä ei ole vielä kaikkien paikallaan. Eli siinä näkyy vähän niitä holkkia. Eli sillä on 40 sisämitalta ja 60 ulkomitalta. Ihan löytyy puuilosta. Löytyy holkit siihen ja samoin akseli. Ja tarkoitus olisi tehdä tällä tavalla. Hyvin yksinkertainen systeemi. Eli tuohon 110 ympärille tulee tuo 15 mm latikka ja tämän 110 läpi menee se holkki. Se menee kokonaan läpi tuosta ja se on hitsattu kiinni siihen. Ja tähänkin porottu reijät. 60 reikä mahtuu nuo holkit kummallekin puolelle tänne vähän pitempi, että saadaan sinne reikä ja sokka, että tuo pyörii tuo akseli tuossa, vaan pyörii nimenomaan tuo aisanpää tuossa akselilla. Ja tänne päähän hyvin yksinkertaisesti 15 mm latikka ja M20 sit pultitaan ihan helvetin tiukalle kiinni. Pitää vaan katsoa vielä, että nämä on, otetaan suoraan sitä akseli. Ja tietysti tää nyt ei muutenkaan vielä niin millään tavalla paikallaan, koska tuli semmonen pien tenkkapoo tuossa, että nyt kun tuo palkki hitsattiin silloin alun perin tuohon, tuo poikkipalkki, se laitettiin lähinnä näiden ovien takia, että me saadaan ovet tuettua hyvin. Niin siinä tuli semmonen ongelma nyt, että nämä aiset tässä, nämä kaksi, jos ne hitsataan tuohon kiinni, niin kuin tuossa on, ne kääntyy liian takakennoon, kun nostetaan ylös tää kontin perä. Ja mitä se tekee tälle, tää kääntösysteemi, tän etuakselin kääntö, sekin nousee samalla tavalla, kääntyy näin. Ja mitä se tekee, ne renkaat tulee kääntymään liikaa näin perin. Eli pystysuunnassa ei. Tässä suunnassa niin kuin on ajatuksena. Niin. Tää huomenna hakee lisää palkkia ja hitsata tuonne alas yksi 110 lisää sitten. Silleen pääsee. Mietin, että olisiko hitsannut tänne lisää tavaraa jatkoksi toiseen kulumaan. Mutta aika mie vaan 100 kertaa 100 palkia hitsasen tuohon. Kiinni ne kaikkein helpoin ja varmin ja vahvin tulee sille se. Ja sitten vielä pitää katsoa se. No sylinterit oli tarkoitus, että tästä lähtee ja toinen pää tuonne. Se sitten nostaa laskee sitä ylös alas. Ja tietysti käännölle pitää sitten vielä etsiä joku, että missä se on. Siinä onkin itse asiassa, mitä se olisi kaikki viisaan. Kaiken paras se olisi. Ja tänne päästään ei saa laitettua kyllä. Koska niin, miten se monta tuleekaan? Se olisi kaikkein paras, jos se niin liikkuisi tässä suunnassa, niin silloin se kääntäisi kaikkein parhaiten näitä renkaita. Pitääkin katsoa vielä tuo. No, sinne ei vielä tän ajan morja. Tässä vielä aika paljon kaikkea muutakin vielä niin kuin tuo. On kääntö taitaa hyvin lähelle viimeisenä, mitä tuohon tulee. Tällä näkyy keula. Keulapoli tähän oli keväällä. Meillä on koneella kiinni. Tai koneelavassa. Ja sille siirrettiin ihan sit paikasta toiseen tällä koukkulavalla. Voin sanoa, että ei ollut näppärä. Mikä innosti nyt ruveta tekemään tätä, että saadaan tähän toiseen lietteelevityksen tää kondiksi. Tästä tehtiin aika pelkistetty. En usko, että tähän tarvii sylinteriä, mikä olisi ollut tähänkin mahdollista laittaa. Tähän vaan poikkipalkit, noitakin vielä vahvistellaan. Tulee vielä tuet kummallekin puolelle. Tuon päähiille tulee lataat. Pitää hitsata. Ja tässä varmasti kestää nuo palkit, koska ne ei ole nyt mitään muualla kuin tuolla saumalla ja näillä saumalla tuosta. Ja tännekin saa vielä sitä laittaa
Tuonnekin tuli vähän tuo rakosta, kun totta kai se mitta muuttui, kun leikataan 45 asteen kulmaan tuonne. Sinnekin lisää. Mutta tähän no tää on nyt tietysti jonkun verran maasta irti, kun on tuo pylväs tuolla alla, mutta tähän tulee vetokarttu. Ja vetokarttu tulee kiinni vetovarsiin. Millä saadaan kääntyvyyttä lisää. Se seuraa paljon paremmin tuota traktoria, kun että se olisi koukussa. Ja sitten saadaan sitä korkeutta säädettyä vetovarsilla kanssa siinä hyvin paljon. Mutta sillä ei niin tien päällä varsinaisesti väliä olisi sillä korkeudella mutta sitten saa kikkailtua sitä konttia tyhjemmäksi, kun lähtee siirtämään sitä. Eli kun rupeaa olemaan pelto tyhjä, kun se on täynnä, niin saa nostettua keulasta ilmaa se matsku valuu tänne takakulmalle tai takareunalle ja sapi imettyä se mahdollisimman tyhjäksi, että ei tarvitse lähteä sitten tien päälle hinnaamaan sitä lietettä, niin aina riskit pienenee, mitä vähemmän sitä on tuolla kyyvissä. Mielellään ei yhtä, mutta ihan tyhjäksi on ihan mahdoton saada. Mutta huomenna tosiaan jatkuu. Kun saa lisää rauta, niin sitä on lähdettävä liikenteessä. Semmosta, ei mitään. Huomiseen.